Sitten seuraavaan. Bändihän on klassikko, punk, rock. Mitä se nyt on? Tota niin, klassikkobändi, mutta sanotaanko nyt suoraan, että tämä on semmonen bändi ja musiikkityyli, joka ei ole koskaan oikeastaan meikäläistä koskettanut. Enkä ole itse asiassa, nyt täytyy sanoa, että en ole kyllä kuunnellut kyseisen bändin yhtään levyä koskaan. No, koska nyt tämä tuli kanssa siinä, kun minä tein niitä hommia siinä, kaikenlaisia niitä pikkuhommia, esimerkiksi sitäkin, että sen ruohonleikkuun lisäksi sitä aitaa korjasin ja sitten tein puhuistin yhtä aluetta, siis puutarhahommia, niin sitten ruohonleikkuun hommissa niin tämä tuli minulle vastaan, ja tämä on niin mulle niin uniikkia uutta tämä bändi, mutta siis, no kuuntelihan tämä, mutta ei minusta kyllä tullut tämän musiikkityylin fani, niin ei sitten millään. Bändin nimi on Christian Dead. Kyseessä on aika vanha punkkautta koottibändi. Kootti on edelleen uskomattoman suosittu alakulttuuri vaihtoehtoisessa yhteisössä. Se on ollut sitä 80-luvun alusta asti oikein. Ja tämä suosio on lisätty sosiaalisen median käyttöön varmaankin siinä. Ja kaikennäköistä on tullut niin peruskappaleina, koottikenren peruskappaleina on pidetty bändit Bauhaus, The Cure, Killing Joke, jatkavat huomista. Ja yksi tällainen yhtye on sitten tämä Christian Death, Kootrokki yhtye, debyyttialbumillaan Only Theater, Only Pain. Muistan tuon albumin, on kuullut, mutta en ole koskaan kuunnellut oikeastaan. Usein mainittu niin ensimmäinen. On niin kuin, tätä bändiä on niin kuin kehuttu ensimmäiseksi koottibändiksi. No nyt 40 vuotta myöhemmin yhtye on tehnyt 15 levynsä. Niin, tässä sen näkee, että meikäläinen ei ole niin kuin tätä musiikkia, niin ei ole kuunnellut. Niin Evil Begones Rule, jatkaako se heidän tuomansa perintöä vai horjuuko se erilaisen meininkin? No minä albumi kuulostaa alusta asti goottimaiselta tunnelmilta. Kaiken kaikkiaan tässä on 11 kappaletta. Aikana kaunis semmoinen goottidead rock musiikki, semmoinen todella tunnelmallinen. Melodiat on erilaisia ja hämmästyttäviä. Kappaleita esimerkiksi New Messiasin rumpurytmä pitävät semmoisen tasaisen tahin ja tarjoavat semmoisen myös mukavan semmoisen grooven, joka ajaa sitten muita instrumentteja. Kitarat on rauhallisia, kauniita ja taas sanotukset on syviä olemukseltaan mies- ja naislaulun vokaalin vuorivaikutus kaikissa kappaleissa on kerta kaikkiaan upea. Mutta niin kuin sanoin, niin tämä ei ole minun musiikkimakua kyllä ollut koskaan, eikä tämä kyllä nytkään niin kuin goottidead-rockina semmoinen kauhuvaikutus, semmoinen barokkimainen kauhuvaikutus, tämä heijastuu heti albumilla. Ja salaperäinen niin avauskappaleesta The Alpha, The Omega kummittelevaan alkusoittoon, joka on Abstracts Where Are, jopa on sitten semmoisia lisäsoittimia, semmoinen tunnelma on vähän sama, semmoinen aika messevä. New Messias on sitten jousia on kappaleissa ja tämmöisiä vähän erilaisia soittimia. Sitten kuten Beautiful ja Evil Begins Rule on pelottava ahistelma. Tunnelma on semmoinen ahistava, semmoinen goottimainen meininki. Hän tässä on koko ajan. Ja sitten jos mietitään täydelliksi kaikki kappaleet tehdäksi siitä oopperaa ja suuremmoista albumin sulkeminen Woo I Am osilla. Ja semmoinen kaiken kaikkiaan. Täytyy sanoa, että kaiken kaikkiaan Christian Death on osoittanut, että he eivät ole menetystä. Että he kuuluvat tähän gootti-genreen, vaikka 40 vuoden on kulunut 40 vuotta siitä, että he ovat olleet luomassa tätä genreä. Ja Christian Death on yksi alagenre alakulttuurin ja tämmöisistä, niin tällä hetkellä niin varmasti yksi parhaimmista tämän genren bändeistä ja pioneerein. Itse kun en ole tätä todellakaan siis
kuunnellut tämmöistä musiikkia, mutta jos niin kuin tälleen nopeasti 2022 ensimmäinen goottilevy muuten minulle tänä vuonna, mitä minä kuuntelen goottimaisena levynä on tämä, niin sanoisinko, että täydellinen tällaisena, mutta minulle itselleni tämä goottimusiikki on aina ollut vähän niin sanotusti hepreaa, mutta pakkohan tälle on nyt antaa arvosana, niin annetaan nyt 3/5, että jos tämmöistä Christian Detti-tyylistä tämmöistä Evil Begins Roll on kiinnostunut kuuntelemaan, niin ehkä tämä on antaa semmoisille ihmisille, jotka tykkää tämmöisestä musiikkityylistä, niin tämä antaa paljonkin, mutta minulle tämä ei nyt anna kyllä hyvin paljon. Mutta ottakaa haltuun te, jotka tykkäätte tämmöisestä musiikista, ja tietenkin siis voin sanoa, että tämäkin on tosi kaunista ja palkitsevaa, mutta 3/5, koska en tunne genreä niin hyvin.